Puoli vuotta sitten riehuneen tuulamyrskyn jäljiltä Suomi on edelleen sekaisin, eikä jälleenrakennus ota käynnistyäkseen. Perheitä hajoaa, pikaeroja, paneskelua puistoissa, rakkauslauluja isolla volyymilla. Kaikki liittyy seksiin koko ajan. Hälytystehtävissä kamera seuraa. Tästä Marjaman kanssa sovittu. Tässä mennään jumalauta poliisitehtävä edelleen. Tällä ei kuvata. Etkö sinä halua minua enää? Meidän pitää ottaa vastuu niistä tunteista, mitä tämä asia miehissä herättää. Ja tunteet on otettava vastaan ja saateltava pois. Suomea ei saada tuulamyrskyn jäljiltä kuntoon. Miksi? Poliisikin on ihminen. Virkapuvun alla on tavallinen ihminen.